No niin, tänään pääsemme aloittamaan tämän meidän kylpyhuoneen remontin. Ja ensimmäiseksi piikataan seinät. Kas näin. Ja nyrkkisääntönä näissä hommissa kannattaa muistaa, että budjetti ja aikataulu kannattaa aina kertoa 3. No niin, tässä vaiheessa remonttia pöntön valu onkin jo varmaan kuivunut. Toivottavasti tarkistitte, että pöntön liitos sopii tekemäänne valuun. Ja näissä hommissa on hyvä muistaa, että pitää kertoa budjetti ja aikataulu aina 3. No niin, ihan itse tehty kaunis kylpyhuone on valmis. Työntekijänsä kiittää ja muutaman kuukauden uurastus palkitaan. Ei edes allaskaapista tuleva viemärin haju haittaa. Teissä itseni on hyvä tottua kestämään pientä keskeneräisyyttä ja muista kertoa budjetti ja aikataulu 3. Tai sitten voit varata ajan Laatta.pisteeseen. Teemme remontin puolestasi suunnittelusta toteutukseen. Laatta.kylpyhuoneet. Turha kierrellä muualla.